Tippu ei saa... Yläkerta pelkästään. Joo, otetaan pelkkä yläkerran. Joo. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Peli käy! Osuit muhunkin. Tästä on heti kaverei! Perusaloitus, joku jää viereen tähtä. Täältä saa heti kavereen. Täällä on tippuneet, täällä on tippuneet. Täältä saa heti kavereen. Ei tarvi laskea. Yksi pois. Osuma! Osuma! Perse, mä en osunut siihen, kun mä liikuin. Joo, tässä ei tarvinnut laskea, niin kuin mä sanoin. Täältä saa paljon kavereita taas. Kettu. Mikä? Kettu. Kettu, ok. Kettu. Ulos meni, ulko-ovelle meni yksi meidän ja katso. Mennään täältä vaan. Täällä yksi tippuna. Oma. Joo, hyvä. Kettu. Ota haltu. Kettu. Joo, hyvä. Jatkuu. Täällä tyhjää. Edelleen näyttää tyhjältä. Joo, edelleen näyttää tyhjältä. Ei tietoa tuonne pidemmällä. Joo, näyttää tyhjältä ainakin se ovi ton puolimmainen. Siellä on joku, okei. Okay. Osuma! Seilattaa. Niin te voitte ottaa kato väkeä mukaan. Joo, ei tarvitse kuin koskee. Tippu. Täältä kaksi pois, tulkaa vaan. Mä olin just menossa naatin kanssa. Mutta... Kuoliko se siinä puolesta? En tiedä. Siinä oli äijä vaan. Granaatti. Tulkaa. Joo, nyt ne on tippunut. Kettui kaikki. Joo, kettu. Täällä on vielä yksi, täällä kauka. Kettu. Joo, tää on omai, tää on omi. Kettu. Sitten kummat kiutaan kettuun ja sitten ammutaan. Nyt ollaan varmaan kaikki tässä. Peli ohi!